Niin. Ja sitten huomenna tekisi vankuntalähtöjä. Mutta meidän on pakko niinku hypätä jo silleen. Niin, huomenna. Niin. Jos silman, paitsi silman ei pysty. Mä en kyllä ei vielä huomenna niin. Sitten, sä hyppäät kisassa. Niin, mä en kyllä. Tosi paljon. Ja sitten kyllä se valmentaja hyödyttää se, että on enempi kuin yksi urheilija, niin siitä on hyötyä kyllä urheilijoille keskenään, pääsee tekemään ja se on tärkeä, mutta on se tärkeä valmentajallekin, että aika paljon orvompi olisi olla yhden urheilijan kanssa. Että kyllä tuosta niin kuin, siitä on aika paljon hyötyä. On siinä haasteita, että kolme hiukan erityyppistä urheilijaa ja sitten tosiaan hyvin lähellä tulokset toisiaan, kahden kärkiä hyvinkin lähellä ja sitten juniori on tulossa sieltä, niin on siinä haastettakin aina. Mutta kyllä hyödyt on aika paljon suuremmat kuin ne haasteet. Mä liikkele, lähtee hyvin siinä Vilma. No se, että pääsee treenaamaan Suomen parhaiden ottelijoiden kanssa edesauttaa omaan tekemiseen sitä, että antaa jokaisessa reenissä pikkusen enemmän itsestään, mitä normaalisti antaisi, joka siihen myös korreloi, että myös tulokset kasvaa ja kehittyy. Ja me päästään kun joukkueena reenaan, me kannustetaan toinen toisiaan päivästä toiseen, tsempataan, jos toisella on vaikka vähän huonompi päivä, niin piristetään toista ja ollaan toistemme tukena, niin onhan sitten ihan älytön hyöty meille kaikille. Kyllä, ja vaikka puhutaan yksilöurheilusta, niin me pystytään yksilöurheiluun tuomaan tämä joukkueurheilun statistiikka. Hei Saaka, miltä nyt on tuntunut, kun mäkin on tullut ryhmään, niin miltä tämä ryhmätreenaaminen on maistunut? No, kiva saada vinkkiä vanhemmilta. Vanhemmilta? Me ollaan nuoria!